Arendal on hyvä esimerkki, mitä sitä pystyy hyödyntämään pelissä. Lastikka menettää vaarinsa paikassa pallo ja siinä on Lonnin paikka! Ja Vikingit nyt sinulla johtoo. Loistavasti Moilanen näkee tuon tilanteen, menee ensimmäisenä palloa ja pelaa Joakim Lundille. Lundin 11 maali tällä kaudella. Erävikingit saa viimeistään tällä maalilla Mosa Hallin syttymään. Kyllä, tällaisia tilanteita on muutamia nähty jo, että Erävikingit pääsee ylivoimahyökkäyksiin ja nyt se viimeinen ratkaisu, peli menee tuonne pudotuspeleihin kevääseen, niin näitä ei enää hirveän paljon tuu. Ja tuolta sitten nähdään, tuo näkyy ainakin selostamon saakka, että siinä aukeaa paikka Niko Salolle ja Salo käyttää tuon tilanteen hyväksi. Poikkisyöttö kulmalta ja erittäin hankala paikka sitten torjuttavaksi Nemo Sipilälle. Ja näinpä peli on 1-1. Kyllä, se oli hienosti pelattu. Sitten mittaa Jalonen vastaan Kivilehto. Revanssi. Toiseen suuntaan ja siellä huutaa sitten Erävikinkien vaihtopenkki tuosta jäyä. Tämä peli on noussut aivan uuteen lentoon näiden maalien myötä. Se on usein tälleen näin, kun pari maalia tulee, niin tulee. Ja sieltä se tulee. Lastikka tutulla rannelaukauksella siirtää klassikin 1-2 johto. Joo, se oli hyvin tyypillinen maali Ville Lastikalle. Annat pienen tilan ja 13 sekuntia jäljellä toista erää ja kuten puhuttu, niin tämä on peli on saanut aivan uusia sykkeitä ja tästä siihen pyrttyyn lyödään lisää tulta. Ossi Jalonen puolesta kentästä kuin varkain ehkä tällä ottelutasoihin. Oli ja pelin kannalta erittäin hyvä maali. Se on klassinen lonkkalämäri. Siitä laitetaan ja nyt peli on 3-2. Siitä sitten pääsee Albert Koskinen pari kertaa jo tässäkin ottelussa aikaisemmin. Ja sitten kun Koskiselle antaa tilaa, niin se näkyy tulostaululla. No kyllä joo, siinä oli toisen erän lopulla kaksi aika samanlaista tilannetta, missä Albert Koskinen pääsi laukoon. Toinen oli Heikkilä alaspäin. Lastikka heittää lättyä sinne. Olipa nätti lättyheitto ja sitten siellä on. Mikko Leikkanen. Leikkanen, juuri näin. Leikkanen juoksee sinne taustaan ja Lastikka heittää lätyn ja Classic menee kahden maalin johtoon, 4-2. Aivan kuten oli tuossa ensimmäisessäkin ylivoimassa. Lastikka, Johansson ja nyt se sitten tulee. Ei se Johansson sitten niinku sen kummasempaa paikkaa tarvii ja pallo he lähtää tuolla Sipilän takana yläpellissä. Oli hienosti rakennettu tilanne ja loistava Johanssonin laukaus. Niin, tässähän näet kun on laskettu, niin toi taisi olla Johanssonin kuudes maalipaikka ja tilaa Salo. Johansson heittää ja sitten se sieltä pomppii sisään ja Classic menee johtoon. Joo, en tiedä menikö se Jossi oli Jalosen kautta vai ohjasko sen joku sisään. Katsotaan hidastus. Mä en tiedä, olisiko sit Jalosesta kimmonut Erävikinkien pelaajasta sit sisään. Saako he löytyä tuota palloa tyhjää maaliin? Ei ainakaan saa sitä vielä. Lund yrittää. Nyt on sitten Laitilan paikka ja siitä Johansson tekee illan kolmannen maalin. 2,5 erää me sitä manattiin ja Johansson sitten näyttää tänne suuntaan. Että onks tää nyt sit se pelimiehen kymppi, että sit se hattu tuohon viimeiselle kympille täyteen, että sitä ennen ei oikein osunut ehdottomasti ja hakee tässä niinku kokemuksia ja kyllä ja ehdottomasti tässä on ehkä yksi asia se, että kun Sami Johansson tekee illan neljännen maalinsa vähän vaikeana iltana tänään ollut Johanssonille ei 2,5 erää ei uponnut, mutta viimeiseen kymppiin 4 maalia. Salo heittää pitkänä Laitilalle. Laitila Tykkyläisen laukaus tuo menee ohi. Ja nyt on enää sitten viimeiset sekunnit. Näin, tämä on taputeltu Mosa Hallissa. Classic vahvan kolmannen erän ansiosta vie pisteet Tampereelle lukemiin 8-2.